Morjensuli, veisuli. Pöytse, mikä toina päivä mulla on ollut. Mä ajattelin, että tää on easy going ja chillailla päivä. Paskan marjat. Mun ehkä pitää vähän kerran kelata taaksepäin, koska mun kuvaukset on nyt ohi. Me saatiin kuvattua ohjelma, eli mä tein uvilan ja uusin seuraavan kauden, joka lähtee tulemaan maaliskuun puolesta välistä ulos, niin tein sen neloselle, ja se meni kuvaukset meni ihan saamarin hyvin, super hyvin. Ja mikä oli tosi hauskaa, että vaikka mä en ole mikään niin puutara ihminen tai millään tavalla ehkä sellainen noista rehuista kiinnostunut, niin se on tosi paljon juttuja, ja sit mä oon siellä, aha, interesting. Sen lisäksi siellä on vähän semmosia tuunausenkisiä juttuja, sit tuli niin hyvän mielen ohjelma. Toivon, että kovin moni teistä katsoo ja fiilistelee ja kokee samat tunteet kuin mie. Kuvausten aikaan päivät on ihan mega pitkiä, eli ne saattaa olla ihan semmosia pyöräitä 12-tuntisia, että ei sinänsä mitään ihmeellistä siinä. Ja olinkin aika kuitti sitten tuossa välillä. Mä en kerran oikein kuvatakaan yhtään videoita, eli mun videopuskuri meni aivan nolliin. Mulla ei ole tällä hetkellä yhtään videota puskurissa. Harvinaislaatuista meikäläisenä. Ja vaikka mä en yritän olla sitä stressaamatta, niin kyllä mä sitten kuitenkin olin sieltä pojan hemmettiin, että pitäisikö se kyllä sitä sekä vähän kuvailla lisää. Mut täällä ollaan. Tänään on lauantai. Monesko päivä? 17. päivä. Joo. Ja tänään meillä on tyttöjen pikkujoulut. Miten kiva! Meillä on vuodesta 2000 tai 2001, ehkä 2000 vuodesta ollut tyttöjen pikkujoulut. Se on siis pikkujoulut, jotka järjestetään mun vanhimpien ystävien kesken, jotka mä oon tuntenut ekalta luokalta asti. Se on ihan kiitettävä määrä niin kuin elämää, mitä me ollaan kuljettu yhdessä ja urpoiltu yhdessä menemään. Pikkujoulujen nimi on SPM, eli suuren pukin metsästys. Ja sen on saattanut ideoida joku henkilö. Toki me ideoitiin se yhdessä alun perin niin kuin tyttösien kanssa, mutta mä sitten ehkä kehitin sen siihen muotoonsa, missä se on nyt. Se on siis rastirata Helsingin läpi. Ja mä itse järjestinkö mä niinku 3 ensimmäistä vai 4 ensimmäistä SPM. Ja jotain sellaista. Ja sit mä annoin vetovastuun muille, että vuorotellen se aina arvotaan, kuka sen järjestää. Ja nyt pitkään aikaan tätä ei olla saattanut mulle tätä arvontavuoroa. Ja mä taisin viimeksi ottaa sen ihan vapaaehtoisesti, koska me tultiin takaisin Australiasta. Niin sit mä oon siellä, nyt mä järjestän perinteisen SPM:n. Ja näin mä tein. Mä tosin kerkesin unohtaa, että jo tällä välillä, että mun piti tässä niin kuin samaan aikaan vähän organisoida sitä sitten, kun mä tajusin, että Herran Jumala, tää järjestysvastuu on mulla. Joskus saattaa tämmösiä pieniä asioita tippua niin kuin pois päästä. Eli tossa, missä järjestän yhdet TV-kuvaukset maaliin, niin järjestän myös helvetinmoisen rastiradan kaikkien kikkailuineen sitten niin kuin koille. Koska sitä ei voi tehdä pienesti. Nyt mä paljastan teille, julkaistaan tämä video kello 19 tänään. Niin mä paljastan teille, minkälainen se on se rastirata ja miten sä voit myös siellä ominen nokkinesi järjestää jonkun vastaavan kavereille. Mä oon tänään me lähdetään liikkeelle Kannelmäen Prismasta, eli kauppakeskus Kaaren luota. Mä asun täällä Länsi-Helsingissä ja rastirata lähtee liikkeelle sitten siitä Kaaren pääovien kohdalta. Ja sitten kavereillaan lähtee ohjelistat, mitä heillä pitää olla mukana, kun he saapuvat SPM:ään.
ja siellä on aina yleensä kaikkea ihan random asioita. Esimerkiksi piti olla pikkuhousut yhtenä vuotta, niin kuin ekstra pikkuhousut. Ja sitten vedettiin onkin fucking lipputankoon vai mihin ne se kallios jotenkin viritettiin. Ja ne jäi sinne sitten killumaan. Kaikenlaisia tämmöisiä erikoisveijariasioita. On aina myös pikkulahja. Meillä on niin tämmöinen Secret Santa henkinen meininki, että pitää ostaa pikkulahja, joka sitten niin kuin jaetaan tai laitetaan tuonne pöydälle ja sitten sieltä arvotaan, että kuka saa minkäkin lahjan ja tulee siis pieni lahja kaikille ja totta kai ruokaa ja juomaa on sitten varattu ja on ihan, se on niin sairaan kivaa. Siis me ollaan päädytty niin ihme paikkoihin välillä. Kerran me oltiin sillä lailla, että kun jotenkin, mä en muista miten tää liittyy, mä oon siis vitsailtu jotenkin kerran vasta, en muista mihin se liittyy, siis aikoinaan teiniaikoina siellä oli jotain, en muista oliko meillä jotain beefiä sinne vai mitä ihmettä sinne oli. Niin meillä päätyi SPM Keravalle yhteen saunatilaan, sinne piti mennä paikallisjunalla ja seikkailla sinne, niin, mutta niin vaan sinne päädyttiin. Ja oli kyllä oli ihan sairaan hauskaa kyllä. Joka vuosi on ihan sairaan hauska. Välillä on tullut vedettyä aikamoiset bleksit siellä tyttöjen pikkujouluissa, että kerran esimerkiksi törmäsin taksin oveen ja pyysin taksin ovelta anteeksi, että niin se oli semmoiset, ei ole kyllä moneen vuoteen tullut tämmöisiä ylityksiä, mutta never know, pikkujoulut saattavat yllättää. Tämän lisäksi meidän poikaystävät, aviomiehet, silloiset hoidot on aina niin kuin rekrytoitu tämmöiseksi joulupukeiksi, että niin kuin erilaisille rastipisteille. Mun silloinen poikaystäväni, nykyinen aviomieheni, niin oli esimerkiksi ensimmäisenä jouluna seisoi joulupukin tamineissa tuolla makasiineilla ja siellä oli siis juomapiste, minne nämä singaatti sitten nämä kaverit niin kuin vuorotelle, se on aina joukkuekilpailuna. Ne singaatti sinne VR-makasiineille, jotka olivat vielä silloin olemassa ja siellä mun poikaystäväni sitten heille teki drinksuja ja siinä pitää vetää ne drinksut naamaa aina, kun pääsee eteenpäin. Sitten siellä oli kävellyt jotain lapsiperheitä. Sitten lapset oli se, joulupukki on tuolla. Ja sitten mun mies oli vaan ollut jotenkin siellä, että no, hyvää joulua kaikille. Ottaako lapset mintus? No ei ollut. Mutta joo. Ja mitä eriskummallisempi joulupukki suunnalla ollut, että ollaan vedetty kallion läpi yksi SPM ja keskustan läpi vedetty monta kertaa ja se aina päätyy yleensä onkin saunatilaa, mitä me ollaan vuokrattu ja hotelli Helkas me ollaan oltu monta kertaa ja erilaisissa muissakin hotelleissa saunaosastoilla ja joskus ollaan oltu sillä, että jollain on ollut linkki johonkin saunaan ja sitten me ollaan päästy sitä, sen kautta niin kuin sinne sitten polskuttelemaan. Mielestäni me ollaan aika Villakivessäkin oltu joskus saunomassa. Villakivi on sitten Töölölahden reunalla. Kävin muuten avannossa silloinkin Töölölahdessa. Se ei ollut hirveän miellyttävä. Ja sitten päästään niin rastirata kysymyksiin. Kysymyksiä voi kysyä esimerkiksi kaveripiiristä. Esimerkiksi siitä osallistujapappoista, jolla te olette nyt menossa. Esimerkiksi mä kysyin, että montako, en tähän etenkään saa käyttää mitään kännykkää, montako tytsiä on tässä kyseisessä WhatsApp-ryhmässä, jossa nämä joulupukkikutsut lähetetään. Mikä on yleisin alkukirjain kavereiden nimissä, jota siellä on, kenen nimi on harvinaisin. Niin kuin tällaisia kysymyksiä tavallaan siitä teidän kaveriporukasta. Sitten yksi meidän rasti tällä kertaa, kun mä oon nyt tehnyt, niin yksi on sellainen, että jos, mä en muista mitkä ne termit on, mutta jos, niin kuin, jos Kavala Lude ja Sisukas Salakka menevät baariin, niin ketkä menevät oikeasti baariin? Ja silloin sun pitää tajuta, että niistä nimistä, niistä kirjaimista, kun kääntää järjestystä, niin sit tulee meidän kaveripiirin nimiä. Elikkä sieltä pystyy bongaamaan, että okei, että siinä on toi ja toi ja noi menee baariin. Että se on se vastaus siihen. Sitten joskus mä oon kysynyt semmosia, pystyy hakemaan myös ihan geneerisiä kysymyksiä. Nettihän on tässä vaiheessa ihan hirvittävän näppärä kuin näitä, niin tekkö. Että voi käydä
on asunut. Meitä on asunut siis monessa maankolkassa, niin millä kaikilla mantereilla on asuttu. Ja tämmösiä, siis se on ihan sairaan hauska, että ihmiset on tosi hyvän tuulisia ja ne vetää usein ihan hirveet. Ne siis juoksee, ne mimmit toisiaan vastaan, se on musta ihan sairaan hauskaa. Ja tykkään myös itse kovasti osallistua, mutta tänä vuonna olen järjestäjän roolissa. Ja rastirata päättyy tällä kertaa tänne meidän luokse, meidän kotiin. Mä oon lähtenyt täältä mun perheen pois. Mun perhe on lähtenyt sukuloimaan tonne Etelä-Pohjanmaalle ja mä oon täällä ihan yksin. Vitsi, mikä taivas. Aivan taivas. Kuulakaa tätä hiljaisuutta. Sellainen ihan löysää chillailua, että mä teen 15 000 ASMR, että mä saan varaston täyteen. Paskamarjat. Tilannehan on siis se, että niin mä oon aamulla herännyt ilman kelloa. Ysin aikaa. Joo. Ysin aikaa nukuttua on tarpeeksi, nainen heräsi. Ja sen jälkeen mä syön aamupalan ja vähän kerkesin Hesariin selailla. Sitten mä lähdinkin jo touhutta. Mä kävelin tästä sinne kaarelle. Kauppakeskuskaareen. Ja kävin katsoa tosiaan ne Prismasta ne tuotteet. Ja sitten mä rupesin tiputtaa niitä rasteja paikalle. Niiden pitää olla vähän semmoisissa paikoissa, että niitä ei heti niinku revitä sieltä irti. Ja sitten tavallaan ne pitää pysyä kiinni ja näin. Mä rupesin viemään niitä paikalleen. Ja sitten yhdellä rastiradalla odottaa taas. Tässä on semmoinen niinku miehitetty rastipiste. Niin siellä odottaa lämmintä glögiä, jonka sekaan on sekoitettu viinaa. Ja sitten se pitää hörpätä naamaa ennen kuin pääsee eteenpäin. Ja ne päätyvät tänne tosiaan meille. Bileet ovat siis meillä. Ja mä oon koko päivän täyttänyt paljua ja lämmittänyt paljua. Tuolla se pihalla edelleen kovaa kyytiä savua menemään. Siis paljon täyttämisen menee ehkä 1,5 tuntia. Menikö se jopa enemmän? Ehkä melkein 2 tuntia. No ei nyt, en 1,5 tuntia. Sen jälkeen niin kun mä oon vetänyt ton pesän niin täyteen puuta, että sieltä on se ihan hirveä savu ja se lämmittää sitä paljon, mutta se on vasta niin 11 astetta. Rastiran alkamisen on 2 tuntia, joten I fucking hope, että onnistuu. 3-4 tuntia oli se niin kun lämmitys. Aika. Ja sit mä oon virittänyt tuonne kynttilöitä ja tommosia pistevaloja ja sit semmosen meidän kuvauksesta tulleen valokastelukannun ja jotenkin tosta toi
minkälaisia persoonia ja sitä, minkälaisia tyyppejä ne on ja mitkä niiden kulmat on. Niin kyllä mä itsekin nyt on niin omanlaisena tyyppi, että on mussakin niin kestämistä ja sietämistä. Mikä kaikki munkaan kanssa varmaan tuu toimii, varmaan. Niin että tää on jotenkin, tää on niin, niin riemukasta ja mahtavaa, että saadaan kokea yhdessä edelleen asioita. Meillä on se itse asiassa kokonainen mimmilauma, mitä meillä on, niin olisiko siinä varmaan joku 16 tyyppiä, mutta tänään pääsee, tai meitä on kaikkiaan olkemet 7 vai 8 tänne, ihan niin kuin hyvä. Harmi, kun ei kaikki pääse, mutta osa meistä tosiaan asuu kaukomailla, niin sieltä ei ihan noin vaan singaileta sitten tänne pikkujoulun.